Alrightis, alrightis. No niin, Toni Herranen, Rimmo Kadabik, Veeti Pulkkinen, Riku Salmenauti, Aleksi Kareinen, Julius Mikkelson, Elias Vauhkonen, Emil Karjalainen, Aleksi Leivo, Alex Axel Rinne. Mielenkiintoinen lähtö. Saadaan tästäkin aikaan ja katsotaan nyt sitten, kuka on se kylän kovin ja kuka saa parhaamman lähdön tänään. Ja otetaan vielä yksi lämmittelykierros näköjään. Tähän väliin, kyllä joo, selvä homma. Otetaan yksi lämmittelykierros tuohon vielä, niin saadaan vehkeet lämpimäksi ja line-up kuntoon. No niin, katsotaan. Nyt saataisiko nyt porukka liikkeelle ja nyt näyttää hyvältä. Kuuluu tänne rammariin, joten eiköhän nämä nyt saada liikenteeseen. Ja nyt kuka saa parhaamman lähden? Onko se Herranen? Onko se Rimmo Kadabik? Sitä pitää seurata. Nyt lähdetään liikkeelle. Ja kyllä se näyttää siltä, että sieltä Rimmo Kadabik ottaa sen itselleen nyt sieltä sen ykköspaikan. Ja Herranen jää tuohon toiseksi ja nyt täällä pyörii. Piiri pieni pyörii täällä jo paikallaan, mutta eipä se mitään. Ei kun vaan porukkaa nyt sitten sinne. Jäikö siellä joku nyt sitten vielä paikalle? Kyllä siellä taitaa... No, haverinen menee sinne siivoamaan nopeasti vähän jälkiä, että saadaan ylimääräiset kivet ja muut pois. Järjestys tällä hetkellä on nyt sitten se, että Rimmo Kadabik, Toni Herranen, Veeti Pulkkinen, Riku Salmenauti, Emil Karjalainen, Julius Mikkelson, Elias Vauhkonen, Akseli Kareinen, Aksel Rinne. Siinä on nyt sitten... Ja Aleksi Leipo vielä siihen kympiin joukkoon. Loistava lähtö kyllä Rimmo Kadabikilta. Hän saa siitä Herrasen kuitattua saman tien ja pääsee nyt kyllä kovaa karkuun. Se on selvä homma. Positiot eivät tuossa kärkikymmenikössä hirveästi tässä vaiheessa vielä muutu. Ja nyt siellä taistellaan, käydään vähän jo hiekkasärkkienkin puolella ja kuka siellä hiekkasärkillä pyörii. Nyt muuttuu kyllä positiot, se on aivan varma. Katsotaas, mikäs tässä nyt on tilanne, kuka sieltä tipahtaa. Vauhkonen nostaa itseään ylöspäin näköjään, Karjalainen. Rimmo Kadabik, Herranen, Veeti Pulkkinen, Mikkelson on siellä. Nyt Elias Vauhkonen on siellä, Riku Salmenauti, Emil Karjalainen, Akseli Kareinen, Aleksi Leiva ja Miro Mela. Akseli Rinne siinä joutuu nyt sitten pari luovuttamaan pari pykälää itseään alaspäin, mutta ei se mitään, ei kun vaan tsempillä vaan lisää sitten hommaa. Että Rimmo Kadabik on kyllä tällä hetkellä semmonen kaveri, että sitä ei kyllä meinaa kiinni saada. 6 kierrosta vai 7 kierrosta on matkaa maaliin, joten kyllä Rimmo Kadabik saa aivan unelma lähden ja todella raivokkaan kaulan kaikkiin muihin, joten nyt vaan Rimmo pitää pään kylmänä ajaa. Hyvän suorituksen, niin se on siinä tämä erä.
No, kyllä tämä taitaa tänään olla Rimmo Kadapik showta niin sanotusti. Tani Herranen, Veiti Pulkkini, Julius Mikkelson ja positiot ovat samat. Miro Melo on nostanut itsensä sinne kahdeksanneksi, Emil Karjalainen 9, Elias Nurmin 10. Aksel Rinne on myöskin saanut itselleen sieltä vähän positioita takaisin, on tällä hetkellä 11 ja Aleksi Leivo 12. Kova on tämä kuuma ryhmä tässä niin sanotusti, joka tulee tälleen possujunamaisesti kahdessa eri rykelmässä, mutta katsotaan kuka tekee ratkaisuja tänään. Hetken kuluttua enää 5 kerrasta matkaa maaliin. Ja omaa huipputasoaan veivaavat tämä nuori gladiaattori. Tallinnasta on Rimmo Kadapi, joka tällä hetkellä kärjessä painaa, vuonna 2004 syntynyt herrasmies. Ammatti ja koulutus on ihan kouluhommia niin sanotusti vielä tässä vaiheessa. OTK-runkomerkillä tämä herrasmies painaa. Häntä voi seurata hashtag Rimmo6 näköjään. Joo, kyllä, hashtag Rimmo6 accountilla voi seurata häntä sitten tuolla Instagramissa. Ja tässä tulee tämä herrasmies ja painaa kyllä aivan omia menojaan tuolla tällä hetkellä. Oh, tällä hetkellä Kadapikki pitää tätä nyt hyppysissään tätä hommaa, Veeti Pulkkinen. Kolmantena Toni Herranen tällä hetkellä, toisena Eriku Salmenautio 4, Elias Vauhkonen 5, Julius Mikkelson 6, Akseli Karainen 7, Mirra Mela 8, Elias Nurmi 9 ja Akseli Leivo sitten 10. Kaksi kierrosta olisi vielä matkaa maaliin. Rimmo Kadapikki tekee todella väkevää vetoaan tuolla. Pommittaa sinne myöskin päivän nopeimman ajan, 5.4.2.6.5. Toni Herrasella 5.4.5 on tuo sitten hänen nopeampansa, eli todella nopea Rimmo Kadapikki tuolla tänään kyllä on. Ja sen kyllä näkee, että joko siellä on uudet rengasjakset tai joku muu. Rengaspaineet itse asiassa löytyneet kohdalleen tai jotain muuta pikku säätöä siellä on nyt kohdallaan, koska Rimmo Kadapikki tätä suvereenisti vie. No niin, viimeinen kierros lähtee liikenteeseen ja siellä on nyt sitten ruutulippumies valmiina.
Päälippu on valmiina, kohta alkaa hirviä heilutus niin sanotusti, ja se on Rimmo Kadapikille, joka tuolta painaa aivan omassa yksinäisyydessään tätä kilpailua. Tätä ensimmäistä alkuerää, AB-alkuerää junioriluokassa. Hetken kuluttua me otetaan sitten kadetit tuosta välistä ja sitten mennään siihen Mastersiin, mutta nyt hyvä yleisö, nyt pitäisi antaa pikku aplodit, aivan uskomaton erä, Rimmo Kadapik. Ja sieltä myöskin tullaan maaleen seuraavissa järjestyksissä Toni Herranen, Veetti Pulkkinen, Riku Salmenautio, Elias Vauhkonen, Akseli Kareinen, Julius Mikkelson, Miro Mela, Aleksi Leivo ja Elias Nurmi. Siinä sitten tämä top 10 tuohon ja katsotaan, mikä näköistä hässäkkää siellä sitä ensimmäistä rytinestä tuli vai tuleeko siitä mitään, sen päättää tuomaristo, sitä en päätä minä. Hetken kuluttua lähdetään sitten tuohon X30 karetti lähtöön. Näin. Kadetti luokkaa. 9 kierrosta. Ensimmäinen alkuerä olisi seuraavana epistolalla ja minuutti siihen lähtöön vielä on. Frozen through.